Hei, tervetuloa jatkamaan. Uncharted 2 Among Thieves, PlayStation-klassikko. Olemme Marco Polon aarteiden jäljellä. Sen muistan. Sen verran, siitä on joku muutama päivä, kun me pelattiin. Nyt jo unohtunut Loret, kun mä oon keskittynyt vaan kuolemaan ja ammuskelemaan. Ai niin, Chloe. Mimmi, johon mä en vaan voi luottaa, koska musta tuntuu, että sillä on jatkuvasti uusi mood. Joo, täällä ollaan keskellä sotatarren. Tannerta. Fire! Prä! Sotiks nää keskenään? Pitäisikö me ottaa hetki? Ketäs vastaan ne soti? Kutskeneen. Ba-ba-ba-bam. I don't like these odds. No? Klassikko. No, I think maybe we should cut over to the hotel a different way. Just avoid this crew altogether. Hetkinen, I'm sorry, do you have a plan to go along with that grenade? Yes, I do. I'm gonna circle around this way, break up their little party. Siinko ukolle heität sen povaritonaat. Well, that's where you're coming, I need you to take care of him. But do it quietly. Do it quietly. Hiljaisesti ei kuulu mun sanavarastoon tässä. Tai missään videopelissä, okei? Okay? Right? Chloe, älä. What does that mean? Siis mä lähden nyt sotimaan, ymmärrättekö? Ei ole hiljaista lähestymistapaa, jos sulla on granaatti, mitä sä heittelet kädessä, kun jotain supparia, superpalloa. Muistatteko, kun superpallo häättiin kaupan siitä tuulikaapista markan kolikoilla tai jossain vaiheessa sitten euroilla pyöritettiin, sieltä tuli suppari. Ja sitten sitä heiteltiin ihan hullun lailla. Ehkä 5 kertaa, se hävisi sinne sen K-Marketin katolle. Ja tässä on nyt ihan sama meininki. Sä pyörittelet tuota granaattia kädessä, kun semmoista supparia saakeli. Otaanko mä nyt... Tuolla lentelee jotkut pyssyt. Pitäisikö mun niinku nyt edetä tänne lähemmäs ja ottaa hilja... Tää on nyt näyttää siltä, että mä tuun jäämään kiinni ihan just. Toi tyyppi näyttää siltä, että se näkee mut. Joo, ei kyllä tää sotimiseksi mene. Sehän on ihan selvä. Hiljainen siivous tolle. Aika paljon pyydetty, kun tuossa on yläpuolella sinkokaveri. Ui kauhea, miten se onnistuki? No nyt alkoi sota, ammutaas tosta RPG:llä toi kaveri. Se siitä hiljaisesta meidingistä. Oh man, me tarvitaan se sinko. Me saadaan toi tyyppi tuolta, ottakas, hiilaus. Ammutaan toi shieldi äijä kuolijaks. Noniin, sitä ei muuten nimittäin saa. Sit heitetään naatti jonnekin tonne. Easy. Mielestäni osuin päähän. Nice. Vielä yksi. Näitähän tulee vaikka kuinka paljon vielä lisää. Etetään sinne kikranu. Vaikka tonne. Mitä nyt on tossa? Miten noi lentelee noi ragdollit? Pam pam. Vieläkö siellä on joku? Mulla on zoomi. Sulle ei oo sun pislas zoomi. Boom. Easy. Ei ollutkaan easy. Kuka siellä vielä on? Niit vaan tulee lisää. Mulla loppuu kudit tätä menoa. Nätti toi dive. No, hetkinen. Chloe, chilla. Mun loppuu hei. Oh man. Siellä on shieldiukko. Heitetään tonne toi. Granaatit kantoon. No, on se AK takas. Heitetään toi tonne. Ja ammutaan toi. Prä. Prä. Easy. Kyllä tää kombatti tästä vähän paranee vielä. Paitsi silloin, kun mä menen liian lähelle vihollislinjoja. Näis käy aina huonosti. Okei, ladataan pyssy. Heitetään taas granaatti. Mun mielestä meillä on vielä granaatti. Yksi löytyy. Heitetään se jonnekin tonne. Se on aina hyvä, että heitetään jonnekin tonne. Ehkä se osuu jonkun jalkoihin. Hei, otetaan tää. Ei maha mulle mitään. Heti joku osuu muuhun, kun mulla on tää mun shieldi kannassa. Älä vaan. Mä en oo vielä käyttänyt tätä. Mulla on uusia leluja. Nice. Otetaan se vielä kantaa. Otetaan granut. Just what I need. Millä mä haluun mennä? Mä en tiedä vieläkään, mikä olisi täydellinen asearsenaali. Ota se kilpi, ota se kilpi.
Ah, fuck it. Oh, ooh. Crap. Reinforcements. Reinforcements. Mitä zoomalle? Ai, tuoltako niitä tulee? Get down! Turhaan tuhlasin kaikki kurit, kun ne ei ollut... Miten ei voinut ampua silloin, kun oli liikkeessä. Se on ärsyttävä, kun sä yrität keulia näissä jossain vanhoissa peleissä, niin tuntuu, että niihin ei voi tehdä mitään damagea vielä, kun on siirtymässä kaikesta toiseen. Holy fuck! Paljon niitä on! Oh man! Okei. Okay. Tommonen tonne. Kurit loppu. Ikävä. Ikävä toi granaatti. Otettiin yksi osuma siitä. Ei haittaa. Miks tässä joku? Oliko kilpi jäbä? Ei. Tää. Mitä? Tässä mun selkään kiers joku. Tää meni niin hyvin tää. No niin. Perseestä. No nyt siellä on konsuukko, mä en jaksa. Mites me saadaan toi konsuukko hengit? Menemme tänne. Joku heitti granaatin, ei tullu missään. Kuoleko? Et. No niin, nyt tulee lisää. Oh, juu! Hei! Mikä sälli yllätti? Mä lähden karkuun. Mä lähden gigee. Mä otin haulikon kantoa vahingossa. Noniin, kato tää hiila, että me käydään välillä täällä. Evon kuuses. Joo, nyt pitää varoa, ettei ne flänkkää. Ne flänkkäs aikaisemminkin. Ikävää olla kuolemaisillaan. Oi oi. Ihan harmaan. Film noir. Elokuvatuotanto. Nyt tarvittais kyllä hei jotain ihmeitä, että me saadaan tää kaveri hengen. Noni, ei kuollu. Otetaas toi hauli. Tää normaali vaikeustaso rupee potkii persuksille ihan huolen. Tässä on vähän säästelempi näiden kyllä näiden kutien kanssa. Tai siis granaattien kanssa, mutta toi me ei, tota me ei saada muuten pois. Noniin. Sit me nakataan tonne. Piu. Ja sit varotaan, kun ne tulee tuolta flänkille. Kohta ampuu joku mua taas tossa kylkee. Mä vannon. Ja tulee ihan just joku kilpiukko. No siinä on joku. Mistä helvetistä sä spannasit siihen? Missä täällä olisi nyt niitä kilpiä, kun mä todellakin tarvisin semmosen kilven? Fucking hell, man. Joo, okei. Pakko laittaa helpolle, kun mä en pärjää. Väriä. Sama kävi siinä ykkösessä. Jossain vaiheessa oli vaan pakko luovuttaa ja painaa se vaan helpolle. Helppo on häpeä. Se on iso häpeä. Ei lasketa. Mä en pelon tätä peliä läpi, jos me pelaan tää helpolle. Mistä niitä taas tulee mun kylkeen? Tosta yhtäkkiä joku. Missä helvetissä? Mitä nää jävät on? Ne heittelee niitä granuja. Pum. Sieltä tulee se shieldityyppi ehkä kohta. Eikä muuten aimassistia niiden, jotka ihmettelee. Tässä pelissä ei oo aimassistia. No niin, sit otetaan toi uzi. Heitetään tossa granaatti. Mun jalkoihin heitettiin se granaatti, mä vähän pelottelin niitä. Nyt tulee se shieldityyppi, niin mä lähden karkuun sitä. Se shieldityyppi on ehkä hengissä vielä tuolla, onko? Oh. Se taistelee tuolta emännyksen kanssa. Noin, me saatiin se pois hengiltä. Vihdoin. Mä jätin naisen pulaamaan pahalani. Ai se oli siinä. Ok. Oli siinä. Heti kun vaihdettiin helpolle, niin pärjäs. Jest. Vähän nolo. Hotelliin ylös. Onneks meni ekalla. Mhm.
on up. Nice. Thank you, Chloe. Easy girl. Ei ole peli, mihin sitä ei voisi soveltaa. Looks clear so far. Is there another way in? Not from here. Siis sanot sä, että tässä ei ole mitään ovea. Vörtit nää palotikkaat. Mitä hemmettiä? Miksi tässä on tämmöistä, kun ei johda mihinkään? Eihän meidän tuohon viereiseen tuolla ikkuna avoinna. Olisiko se sitten kuitenkin? Voiko se olla ton? Ei. Voidaan me hypätä tuohon. Very resourceful. Aivan action manina. Boo. Joo, maailman pisin loikka. Mun piti mennä tuohon katolle eikä takas tänne. Mä vaan esittelen Chloelle. Tää on ultimate Rizzler, kun mä näytän näitä mun skille. No niin mennään täältä, niin mä en enää vahingossa hyppää tohon partsille. Tai tohon palojuttuun. Alright, I'm in. Täällä salee tyyppejä. Tarjoilee nimittäin siihen mallin luuttia. Mitä veikkaatte, onko? Kuin tilauksesta? Oh crap. Oh crap indeed. Hei, sä veit mun tolpan. Mä haluis olla se tyyppi, mutta sä veit mun tolpan. Ei, tää on joku heavy brute. Oh, oispa joku granaatti tähän. Mä riisun sen mun luodeella. Tuppa toiselle puolelle. Tukkuu. Okei. Okay. Oho, intiimi tunne. No niin, mä olin just sanomassa, että olisi vähän ikävää, sitä hissi pysähtyisi. That was unpleasant. You must have been a generator. Give me a hand. Eikä edes missään kerrosten välissä. Nyt äkkiä. Oh no. Chloe! Chloe! It's no good. I'm gonna have to fix the power to get you out. You gonna be okay? Yeah, I wish I'd brought something to read. Looks like the circuit breaker's on the top floor. Just sit tight, I'll take care of it. Ihan sähkärinä. Etitään sulake kaappiin ja sit yksi vipu. Ja tuhotaan tossa matkan varrella joku 5000 tyyppiä. Power's out and a girl's trapped. I swear to God, if there's a zombie around the next corner. Paro mitä toivot, Nathan. Mikä on parempi? Mikä ero näillä pistoleilla? 4-5 def... Ah, toi 9 miljoona. Tohonko me hypätään? Jep, mitkä näkymät? Moro! Of course, my horse. Ei tunnu missään. Peli alkoi siis sillä, että oltiin lumisissa maisemissa just tämmöisissä roikkumistehtävissä. Me ollaan harjoiteltu tätä roikkumista. Kuteja vaan tarjoillaan. Mä en ymmärrä, miksi näette voi vaikka nyrkeen lyödä. Ihan Crash Bandicootti tulee mieleen, kun siellä jossain levelissä piti kiipeillä tällä. Hetkinen. Vertaas toi kaveri tosta, koska me ollaan kuulee. Tuleeko se ikinä sieltä? Bam. Pohvi se työtön kaveri arkipäivänä kiipeilemässä yllätysasunnoissa. Hei! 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 Älä mee! Mihin sä oot menossa karkuun? Ai niistä tulit hälyttää friendit. Akuutti luutti, akuutti luutti. Moro, se ampuu mua haulikolla, niin tekee vähän lämää. Voisi olla näissä ahtaistiloissa kyllä ehkä parempi toi, mutta... En näe nyt näillä. Granui. Yksi. En ota haulikkoa. Tonne vai ylös? Se selviää kiipeämällä. Tässä on kyllä hienot maisemat ollut tässä. Mistä hitosta toi kaveri tuli? Hui! Mä vähän maalailen, mä pelottelen sua, mutta se ei oppinut.
tarkoituksella siis en halunnut tappaa sitä. Mä annoin sille mahdollisuuden, mutta se ei tarttunut siihen. Se ei ollut mun aimi. Don't blame me as a bad player. Tultiin tuolta, eli kyllä se on tänne. Yksi lentoglitchi toho. Kyllä meidän piti varmaan sitten hei mennä tänne. Se on aina vaan, että mihin me tartutaan. Oho. Wow, onks tää se? Täällä oli aarre. Mikä se on? Urna. Yuan-dynastia. Oliks me nää rappuset jo ylös? Oli siellä katolla jossain, mä vaan missasin sen. Meidän piti siis etsiä joku sulakehomma. Se on jossain täällä. It's very close. Meidän pitää mennä tätä kautta tonne. Kaverit vaan niinku tippuu jostain taivaalta tänne suoraan kuolemaan. Onko se niinku hyvä idea sitten kuitenkaan? Wow. Tästä voisi varmaan hypätä tonne, mutta tää on tämmönen jännän näköinen reitti. En tietenkään. Honey, I'm fixing this. Tommonen tossa noin. Kaikki korjautuu yhdellä vivulla. Okei, pääsetkö nyt? Missä muruseni on? Tapoin tossa 5000 ihmistä. Noin. Almost there. Come on. Mihin me sit mennään? On. Up she goes. Oh, I think you're liking this a bit too much. Juu, tykkään. Mitä sä yrität Chloe viestiä siellä? Sä ite oot tässä kyllä tehnyt nyt koko ajan aloitetta. Nyt on paratis. Mitäs jos me jätäis tänne vähän lepuuttelemaan? Käydään uimassa tossa noin ja täyhät drinksut. Ai ei. Taas pitää pelastaa maailma ja niin edespäin. Niin edespäin. No joo. Tekis niin mieli hypätä alas tosta. Ihan vaan, koska tää on niin siistiä, jos tipputtautuu näin korkealta. Täällä on nyt joku vaieri, mitä pitkin me varmaan mennään. Tärkeä, jos sähkötyöt tehty vähän rätisen. Jotenkin pitäisi päästä tän kopin katolle, me veikka. Varmaan. Okay, this way. Aivan. Hotel Shangri-La. Yeah, that's usually how it goes. Okei, eli tästä pitää kiivetä. Aika kätevää, että hän on pistetty nämä. Että jos joku nyt sattuu eksymään tänne. Mä tätä aika hikisin, että jos yksi pulahdus. Mä en tiedä, osaako tähän uida. Sehän niissä vanhoissa peleissä oli hienoa, että vesijutut sinne tehtiin, mutta aina ei ollut takeita siitä, että ne hahmot osaisi uida. Mä en sitä kokeile. Lol. Ai se meni sinne. Mä lähdin täältä jotain ihan extreme reittiä. Okei, kiitti kun näytit. Täälläkö mennä? Mä haluaisin nyt mennä sitä. Aha, piti mennä taas tiettyyn kohtaan. Well, here we are. Now we just gotta find the right temple. Well, that may be easier said than done. No, tell me about it. Hieno temppeli. Oh, bingo. There it is. That's the one. Yeah, it's gotta be. The one in the middle of all the gunfire and explosions. Totta kai. Lucky us. Nate, that's right where Lazarevich is camped. I was hoping we'd be headed in the opposite direction. Well, desperate times, right? Has been spotted in sector 18. Oh crap. Any chance this is sector 19? Nyt tulee joku kopteri. No niin. Son of a bitch. Right, time to go. Come on, Nate, let's get moving. Okay, let's go. Pyssyn kanssa. Boom.
Hitto, että mun palaa mun peukku, kun mä mietinkin. How the hell do we get across? Hyppäämällä. Mä oon hyppänyt tämmösiä välejä aikaisemminkin. No ei, kun siinähän on näppärästi tommonen. Oh god, be careful. Oho, se murehtii musta. Holy shit. Nyt rupee konsula olla. Joiks, niinpä tietysti. Mene. Minä pärjään kyllä. Pikkusen mennään, hypitään vähän väärään suuntaan, melkein reuna yli. Vittu, tää on stara. Hipe ylöspäin. Tää on täydellinen tämmönen shieldi. Ohi kaikki. Vähän kyllä jännittää, tossa on tommonen helikopteri, joka konsuttaa meikään ihan viimeiseen asti. Ei se ei kuollut tohon, vaikka tuonne kausipulla räjähti. Check munille yksi isku, noin. Tuon ampuminen lienee turhaan, mä kokeilin silti. Mennään vaan. Mennään yli. Ja hei! Hei! Ei jääny, ei jääny, ei jääny. Oh. Sokkona suojan takaa kuvakulman osoittavan suuntaan. Ei man, mä vihaan tällaista. Mitä hyötyä tästä sokka-ammuskelusta on, bro? Mennään eteenpäin varmaan. Turha tätä jäädä haastamaan. Se on mega hulilupteri. No niinpä tietysti. Joku ampu kessillä. Kessillä, kessillä. Jostain vaan, jostain vaan. Ja totta Mooses, täällä on koko gombans. Ui, moro, ota mä luuttaa nopea. Noin. Ui, vitsin bimbulat. Mitä tulee lisää? Ei, me opittiin tää siinä ekas pelissä muuten. Ai sä tuolta nää hissehiä, okei. Okay. Painetaan vaan R2 ja se, kyllä se osuu. Kattokaa tätä. Toimii aina. Mihin sit? Oh man, ootas nyt, mihin me mennään? Kulilutteri. Pitäskö meidän liikkuu? Vai mur... Okei, tää taitaa sortua täältä. Ai moro! Noin. Nyt mä olin mukana. Boom. Kyllä actioni tässä pelissä. Asioita menee rikki. Tonne. Me odotetaan avoimia ovia. Puolet näistä rakennuksista kyllä puuttuu, ettei se oo kuvaa mennä. On kyllä iso harppaus otettu siihen Uncharted 1, kun miettii tätä world designia tässä. Oikeesti. Tää on ihan different game. Okei, huono idea. Tapetaanko me noin ensin? Hakataan tommonen ylläri morkula sinne. Katsotaan kuinka moni kuolee. Boom. Joku kuoli, mutta ei kaikki. Hm? Okei, okay. Kaikki taas kuolla, kun toi tuli tohon viereen. Yes. Ei, täällä oli... Oliko tässä granaatti jossa? No, en tiedä. A bridge! Sweet! Yeah, tell me about it. The resistance fighters built them to get across the river. Lucky for us. Hei, onks tää Kranu Launcheri? Tää POV, tää on epic pyssy oikeesti. Munatonhan tää on kuin mikä, mut ammutaan nää pari. Eeppistä. Tähän tarvitsi vaan kuteen. No otetaan tosta. Kyllä me täällä varmaan mennään. Huli lupteri pitää varmaan ampua täällä. Ohi. Niin, että heilahti. Se ei onneksi osu, kun mulla on helpolla tää asetus. Ei tää ladata. Ai vittu, tää tulee vihuja. Tää pöytä kestää, tai mikäli lauta kestää kaiken. Ota, mä räjätän vielä kerran. Ohihan se meni. Kaks mä osun. Mä haluun tän alas ensin. Mä en tiedä, meneekö se alas ennen, kun mä tapan noin tyypit. Ei varmaan. Nyt mulla on vaan pistooli. No, mutta onneksi tää tulee lähelle, niin tää pistoolikin riittää.
Mä tarvitsin lisää kuteen tohon mun kurjuuksien kurjuuksiin. No, mennään se tieppäin. Ehkä täältä löytyy. Löytyyhän täältä. Ohi! Älä! Vielä muutama. Yksi. Ja mulla... Siinä oli vikakuti. Op, löytyi lisää. Ei, väärään pyssy. Tuolla. Onko tässä lisää? Oo. Onneksi tää peli tarjoilee näitä. Mä oisin jo muuten kuollut, jos tää ois ollut normaali. Ohi. Ohi. Pysähdy. Mulla on enää yksi kuti. Ja ohi. Nähään. Tuolla on vielä. Tää peli kyllä tarjoilee. Ei mitään. Tää kaikki hyvin. Tossakin on vielä. Kyllä tää menee vielä. Mä ootaisin pysähdys nyt johonkin, niin mä osun sun. Noin, kiitos. Lopeali, kiitos. Peli tarjoili kunit. Ois voinut olla vaikeampaa, vaikeammalla vaikeusta. Uff. Okay, lower the bridge. Otetaan toi AK tosta kantoa. Onks täällä jotain, mihin mun pitäis mennä? Ei kyllä varmaan oo. Oiskos tänne? I wonder. No ei ainakaan ton. Joo. Kokeiltiin vaan. Kokeiltiin vaan. Ai sinne! Kiitos kun sä näytit. Kiitos. Mä ei tullu edes mieleenkään, että tähän kylttiin olisi voinut hypätä. Juh. Hyvä. Kannatti käydä kuolemassa, niin se tuli tutoriaali apuun. Noniin, sit slaidataan pyssyn kanssa. Hey, that wire. That's our way down. Go, go! Alright, alright. Neiti ekana. Ouch. Niinpä tietysti. Vain Nathanille voi käydä näin. Are you okay? Oh god, that hurts. Voitais vaan kiivetä tuolla seinä. Niin, jos sä tulet alas. No sä voisit vaan tiputtautua noit seinäjuttuja pitkin alas oikeesti. On tässä nyt muuten hurjempiakin hyppyjä ja tiputuksia selviydytty, mutta... Alas. Ylös. Tohon. Boom. Putskene? Täällä oli mörkö, mä näin. Eli siis vihu, eli pahis. Vai oliko? Se hävisi jo. Oli. Hey, hey, don't you! Hey! Nate? What the hell are you Elena, ekast pelistä. Bro, sun kuvaajamies on vähän turha innoissaan nyt. This guy? Yeah. Mitäs meille oikein nyt tapahtukaa? Selvisikö meille tää? Oh. Ekassa pelissä tosiaan. Sorry. So, what's your angle on all this misery? You gonna plunder a few temples, loot the museum? It's nice to see you too. I suppose you're here for some noble crusade, right? Mutta teet on mitään mustasukkaisuusjuttuja, kun toi Chloe tuolta pätkähtää. Actually, we're trailing a fugitive war criminal. Zoran Lazarevich, have you heard of him? Isn't that NATO's job? Well, they think that he's dead. Lasaretti perkele. Oh, and you're here to prove otherwise. You know what? This guy's a real monster, Nate. We're talking torture, mutilation, mass executions. See, now he's plotting something new. But why out here? Why tear apart the city? Well, it just doesn't make any sense. Uskokko, jos sanon. Oh. Now, tell me you don't have anything to do with this. That's ridiculous. There you are, Nate. I think I lost them. Oh, whoa. It's all right, Chloe. They're journalists. Reporttereita vaan. We need to keep moving if we want to stay one step ahead of Lazarevich, so... Oh, man, Nate. Hey, wait. Now, don't jump to conclusions, Elena. Drama. I'm sorry. Am I sensing some history here? Oh, Elena Fisher. Last year's model. Wow. Viime vuoden malli. Oi vitsi. Well, it's just, I never figured you were from the red picket fence type. She's a lot tougher than she looks, thank you. Ja toi selittää. Oh. What? She broke your heart. Oh, please. She did, didn't she? Maybe I broke hers. Oh, yes, Casanova. We need to get moving. Wait. Hitto, mikä juttu, mä en jaksa. Can't be serious.
Yeah, I am. I mean, I can't just ditch him in the middle of this mess. They're only going to slow us down, and if Chloe, if Lazarevich catches you and me together, I'm not leaving them behind. You don't always have to play the bloody hero, you know. Nate, just dance with the one who brought you, all right? Hey, tää nyt kestä sitä ajatusta, että tommonen blondi Tavis hänen sanojensa mukaan tulee mukaan. Thank you. Noniin. Kameramies muuten kuolee aina ekana. Run. Kuoleeko tässä pelissä? Se selvinnee meille kohta. Look out. Chapter 7. Oh, what's next? Mihin sit mennään? Mitä ne nyt jäppää tuolla musta? Ne puhuu pahaa musta mun selän takana. Miksi tää tulee lähelle? Et sä nähnyt mitä sun kaverille kävi? Stay back. Noniin, nopea luutti. Aina ehtii luutata. Let's go. Anna kun mä arvaan. Nyt on taas joku kutskene juttu. Kävele johonkin kohtaan, niin alkaa tapahtua. Mä nyt missaan jotain. Vai pitääks mun kiivetä jonnekin? Tos. Help me with this door. On three. One, two, three. That's it. Thanks. Maybe we should swim across. So I can come too strong. We'll never make it. Pitääkö Nathanin rupea kiipeilemään vai onko hyppyhommi? No mä oon vähän niinku nyt tässä. Okei, tää ei todellakaan ollut se mitä tää peli halusi, mä tekisin. Current is too strong, mutta tässä mä nyt oon. Tämähän meidän piti varmaan ampua muuten rikki tästä tää auto. Sun noin kaasupullot. Putsle-aivot ei tulla. Kyllä. Ja sit tuolla on toinen, millä tehdään sama juttu. Mitä hittoa, pidä painettuna. Mhm. Crash Bandicoot boxi. Tohon makoplätsillä, niin kyllä tulee muuten vumpa. Noniin, noita meidän pitää kuule varmaan nakkaa tonne. Mulla on vähän semmonen gudina, kadodash. Napataan toi, sit heitetään se tonne, eiks niin? Ahaa. Ilmassa piti ampua. Nice. Kiitti tutoriaalista peli. Noni, ne lähtikin jo sinne. Pretty sweet, huh? Come on. Eetu ja Nathan hoit ja veteen. Ei haitanut näköjään mitään. Tää näyttää siltä, että kohta kippaa nurin. Oispa granui. Ei täällä mitään granui ois. Näkyyks granui? Tuolla on kaasupulla. Mihin se lensi? Ihan päin persti. Tuhotaan nää muut kaverit ensin. No. Toi ei tehnyt vittu mitään. Yksi high groundi tarvis varmaan saada. Otetaan toi ampumasta, mutta toi tyyppi, joka ottaa. Ei ollutkaan aikaa näköjään odottaa. Mennään tänne. Mikä ei tässä on? Ei toi mitään kaasupulloa ois, mikä vois osauttaa. Ei varmaan. Tähtäät sä tohon jerrikanisteriin tossa. Nyt tuli granaatti. Kuin tilauksesta. Täydellistä. Hei. Täydellistä. Tässä on loputtomat kudit. Tullut tämmönen heavy brute. Joku kuoli.
On tässä näköjään hudit. Ne on vaan niin runsaat, ettei tunnu miss. Juu, tervetuloa mun elämä. Attari tyhjä. Tosta. Anyone here? Eikä sieltä. Vastarinta sissit sai kyytiä. Tonkki! Okei. Me tarvittais nyt sinko. Kessi, kevyt kerta sinko. Varmaan jokaiselle taistelijalle on Suomen puolustusvoimissa semmonen esitelty. Kaikki tietää, kun puhutaan kessistä, jotka on käynyt Intis. Sellainen tarvittais. Ei, me oikeasti päästiin tänne. Ei vaikuttanut yhtään siltä. Tää vaikuttaa siltä, että sotatanteret tulos. How about that, huh? You brought us right to the doorstep. No niin, ota vlogille, Mr. Kuvaaja. So I'm guessing it's not a coincidence that we ended up here? No, not exactly. God, you're an ass. Okay, just what is it you're after anyway? See that symbol up there? It's called the Chintamani stone. Toi näyttää ihan semmoiselta tatskat, minkä voi laittaa alaselkään. Tommoinen liekehtivä asia. You're competing with a psychopathic war criminal for a mythological gemstone? When you put it that way, it does sound pretty stupid. Yeah, thanks for the input, Jeff. And it's supposedly in this temple. Jeff, sä oot NPC. Lähden menen. Stone itself isn't here. Hey, look at that. No? No, it's in Shambhala. Shambhala? Nice. Yeah, you know, Shangri-La. Can I have a word with you, darling? Darling? On second thought, perhaps we should continue this conversation inside. Good idea. Come on. All right, we should be saving here for now. This just doesn't add up, Nate. Lazarevich can't be after the money. He doesn't need it. You're missing something. Come on. We haven't got all day. You two stay here. I promise me you'll stay put. We'll be right back. Famous last words. Jätetään ne jälkeemme. No niin, sovitaan me meidän yhteiset jutut kaupungin salaisuus. Haittaako se sua Nathan, jos ne on pari? Nyt kuulostaa vähän siltä, että Nathan haittaa, jos ne oiskin pari. Get a load of him. This is definitely the right temple. Well, that looks like the Chintamani stone, all right. There must be a hidden entrance here somewhere. Wait, I've seen this guy before. Eka kerta tässä kakkosessa avataan tää. It's something to do with the arms. Putsle. Ensimmäinen putsle. Dagger. Dorote. Tridentti. Kolme naamaa. Wrathful death. Central orb. A clear representation of the cinema. Joo. Eli kädet pitää varmaan laittaa tolleen niinku tossa kuvassa. Mulla on semmonen fiilis. Jep. Mites meidän pitäis kiivetä tonne? Ainakaan tästä. Hyödynnetäänkö jotain tälläsi? Okei, ei. Ymmärrän. Hei, tässä on tika. Ei ollutkaan, näytti ihan tikapuilta. Looks like the locals are still using this place. Not much left of those walkways up there. Käytti uimassa. I can't believe you just got in. Takain. The water's fine. Water's fine. Tuu uima. Jep. Jep, haluan nähdä sun teepaidan märkänä. Indeed. Kiipeä patsaan käsiä ylös. Mä mun mielestä yritin sitä. Kiitos peli, kun autit. Täh. Mä en nyt ymmärrä, mihin sä haluaisit, että mä kiipeisin. Autaks sä mua tässä? Onks se idea? Ei, se ei anna mulle mitään boostia. Mites toi tridentin piti olla? Mennään nyt ylös. Tridentti oikeelle, sit toi Doro, mikäli Dorote ylöspäin. Okei. Okay. Tridentti on oikein. Eli toi haarukka. Joo, just näin ei pitänyt tehdä. Käännä vaan takas. Ei ole oikein. How's that look? Well, how am I supposed to know? You've got the damn book. Nyt me päästään tonne ylös. Tuolta varma.
Tää oli vaikea puzzle ja tuli nyt näköjään ymmärtää. Piti tulla tänne ylös. Oh, I'm exhausted just looking at you. Mä oon yllättäen tekemässä kaiken duunin täällä. Tää oli mun mielestä oikein. Tormi ylöspäin, yes. Sitten tarvitsisi päästä tonne toiselle puolelle. Onneksi tää on superhyppiä. Niinpä tietenkin. Humpskaren tarjoili tohon, morjens. No niin, mites nää oli täällä vasemmalla puolella olevat? Silloin kun retiisi tossa kädessä, niin se menee vasemmalle ja sit toi daggeri alas. Reti, onks se tää retiisi? Joo. Olikin tommoset kulkuset, pääkallokulkuset. Ei oo retiisi. No joo. Sitten daggeriä varmaan vähän alaspäin. Alright, hey, come on, admit it. You're impressed. I am. I'll throw you a banana. 113. Valitsemani numero. Saadaanko siihen yhteyttä? You alright? No rules, mun aukes siitä. Noniin. Wait a minute. What is it? Siinä on se meidän Marco Polo avain. Chloe, this isn't just a dagger. Nytkö te tajusitte, että se on avain? Well, let's find out what it opens. Joudunko kiipeämään takas ylös? Ei, kiitos. Pretty creepy, but say ah. There. Did do anything? Yhdetti alas. Nice. And I found the door it opened. We've done it. Well, technically I did it. Hyvä Nathan, ota kaikki kunnia. Älä anna sitä muille. Älä tule tallotuksi. Älä ole seinäruusu, joka vaan myöntyy kohtaloonsa, vaan me tehdään se duuni, otetaan kunnia siitä. Todellakin. Siitä vaan. Joo, joo. Mä tuntelen. Tää paikka vaikuttaa siltä, että täällä on jotain irrottuja juttuja. Romanttista, okei. You never were a chocolate and flower kind of girl. Oh, you know me so well. Nathan, ultimate playboy jotenkin. Onko umppari? Näyttää aivan umpskarilta. What? Ei. Ei me jäädä tänne jumiin. Ei hätää neiti sen tänne vaan. A little bit of a drop. Alright, I'm coming. Mä keulin. Mä meen jo. Speedrun. Little drop. Yeah, maybe I underestimated. What do you make of this? Looks like some kind of tree. Täällä on joku hauta. Krypto. You got me. It's opening up down here. Okay. Kumpi nostaa? Eikö kumpikaan? Olis nyt täydellinen tilanne, missä sä voisit auttaa mua tai mä autan sua. Olis nyt oikeesti hyvä hetki. Eikö? Okei. Okay. Ihan muina Nathan Drakeina kävelin ansaan. Nyt pitää olla varmaan nopea. Think fast! Piikit vaan laskeutuu sieltä. Mitä hittoa mun pitäis tehdä? Rikotaan nää. Ettu tinkkas fast. Olinpas mä hyvä. Mä oon ylpeä itestä, että mä keksin ton. Se oli ihan lucky guess. Hmm.
Onko täällä joku kiipeilyreitti? Tän yli ei hypitä. Mitäs mä ammun? Luodit on toiminut aikaisemminkin, paitsi nyt. Vai tultiks... Ai kun joo, me tultiin tuolta toisesta suunnasta. Muista Eetu kattoo ympäristö. Wow. Bloody hell indeed. Must be the place. Hey, that thing looks familiar. Ropelli. Yeah, it looks like the Purba dagger. Purba. These lights must activate it somehow. Uus puzzle. Oliks täällä kuule? Ei kai täällä vaan ole, tai peli olisi kyllä varmaan sanonut. Vittu, että on kirkasta palaa puhki. Kokeillaan. Mhm, ehkä noihin. We just have to bounce the light around the room. Ahaa, ohjataan tää tohon ja... Vai? Tätä kääntää sivuttaessa suunnassa. Ei voi. Selvä. Laitetaan se tonne. Mutta peiltä ei voida kääntää. Alas. Miettikää, että tämmösiä juttuja on oikeasti ollut olemassa. Tää nyt on tietysti tätä peliä varten tälleen tehty, mutta tämmösiä vaan jotkut on ensimmäistä joukossa löytänyt. Yritetty lähteä kräkkäämään sitä koodia, että mitä hiivatti on tapahtunut. Aivan tänne se tikari. Hakkeroidaan tähän seifiin. Miten väneitä? Boom! Näköjään. Kaksi vielä. One down, two to go. One down, two to go. I reckon I'm gonna have to climb that thing. Voinko mä kiivetä sitä nyt? Näköjään. Get up here and see if we can get a better look. Okay, be careful up there. Mä en uskaltais kiipeillä tälleen, mut mä en ookaan Nathan. Mä voin vaan pelata videopelejä täällä aiheesta pahalle omassa kodin omassa turvassa. Juu. Elikkäs, miettikää kun tippuisitte täältä, se olisi siinä. Niinku, juu. Jep. Seemed like such a good idea down there. No vaikka tänne sitten seuraavaksi. Ei todellakaan mitään hajua, pitäisikö meidän mennä tänne. Ei nimittäin vaikuta sitten yhtään siltä, että meidän pitäisi olla tässä. Mä pahoin pelkää, että me otan kipeä uudestaan. Mutta kokeillaan, käydään nyt kurkka toi. Onks tuo jotain? Ei, me ei edes päästä hyppäämään tonne. Ehkä meidän ei pitäis mennä tonne. Ei pitäisikö me hypätä ton päälle? Piti se kokeilla. Tossa siis kuolisi, kuten näimme. Siinä kuolee, jos tippuu noin korkealta. Just testing. No niin. Siinä on peili, lolla. Voiko sitä säätää? No ei kyllä voi. Tohonhan toi olisi pitänyt ensin tuolta kuule kääntää tähän peili. Miksi mä en tehnyt sitä ensin? Nyt mä oon taas täällä ylhää vähän niinku turhaan. Otin nopeamman reitin alas. Saatan olla siis ihan väärässä kyllä. Ei se mee tän ylemmäs. Mä olin väärässä. Tää oli täysin tarpeeton kuolema toisin sanoen. Tää ei siis mee muuta kuin ylös ja alas. Vie kerran ylös. Ehkä se nyt kolmannella kerralla aukee, että mihin hittoon mun pitää mennä. Mä olin ihan eka kerran kun mä menin tohon. Musta tuntui, että mä olin ihan oikeassa paikassa. Uppista. Joo, tämä on ihan oikein tämä tässä. Mut pitisikö me mennä tohon oikealle vai tänne?
Onks täällä joku, mihin mä voin kuule hypätä? No on. Miks mä en heti mennyt tänne? Mä aina aliarvioin sen, että okei. Mä aina aliarvioin sen, mihin Nathan voi oikeesti tarrata. Sieltä oikeesti tommista. Noniin. Mä olin siis aluksi ihan mennyt oikeaan paikkaan. Kolmas kerta toden sano. Niinku aina. Mihin ne jotkut rappuset nyt spawnas? Tää kamerakulma on nyt tossa. Aivan. Täällä on aarre. Näitä on vähän huonosti kyllä keräilty, mutta nyt tuli kerättyä yksi. Tämä niinku tavallaan unlockasin sen valon. Se tuli tuolta. Niin tuo peili tuolla. Joo, tuolla on nyt peili. Mitä pitäisi ohjata? Joka ohjantuuko se nyt oikein sen... Mennään takas sinne hittoviekki. Olisiko nopeampaa tiput? Enti. Vaan pohdin ääneen. Väärin pohdittu. Käännäpä peili. Nice work! Hold on. Mitä se niinku... Nyt toi on valaistu. Mitäs tapahtuis mä valaisin ton tois? Joo, tota ei. Ei toi on goofy, eli tää pitää valastaa. Toinen viinipullon korkin avaajan toi juttu väännetty alas. Vielä yksi, niin saadaan korkattua tää. Minkä lie vuosimallin viini. No niin, seurataas nyt näitä asioita, mitä tää avaa meille. Ja mennään niitä pitkin, eikä ruveta soolailemaan. Mhm. Mitäs me halutaan täällä tehdä nytte? Olisiko sillä pitänyt sit kuitenkin avata? Toi reitti on nyt taas pois pelistä. Olisiko se pitänyt avata toi tuolla? Ja pitää saada tolle valo, joka ampuu sen toho. Ei mene kyllä tähän aivoon mitenkään. Tota voinut tuolla kaukana kääntää suoraan tuohon. Ei kyllä varmaan. Tässä on nyt tää yksi peli vielä käyttämään. Hittu kun tää Chloe on välillä vähän tiedä. Kiitos. Tässä on kyllä varmaan joku tämmönen. Hitto Chloe, menes nyt siitä! Noniin, ei sit mitään. Classic. Now how am I gonna get that eye open? Easy! Kato, ja tää tipu tähän, niin me saadaan sen valon kaistalle suoraan tohon tän kautta. Nonni. Perfect. Mites täältä selvitään hengis alas? That is the question. No vaikka noin. Sitten täällä oli jossain joku turvallinen reitti alas, ehkä. Se ei oo tämä. Tää on liian korkea pudotus. No niin, tällehän tää meni. Let's go. No niin, vika. Kyllä tästä sit aukes. Kun vähän tätä palikkapäätä tässä setvi menemään. That's cool. Coming down. Ja täältä aukis reitti, jolosta päästään turvallisesti sinne. Sitten minkä lie patsaan kitaan. Onko Molokin kita? So, the secret of Shambhala is down this guy's throat? I guess so. Se selviää nyt. Wow. Okei. Okay. En tiedä mitä odotin, mutta let's see. Käykö tähänkin tää avain? Käy.
taikatikari. Tuli harvian kiuas siihen. Chloe, I know where that is. Tää on se vuoristo, mikä oli pelin alussa. It's right here. Let's go. You see the shape of that peak there? Uh-huh. Here it is. Which means... let me use your back. Which means... the entrance to Shambhala must be right. Ja here. Nyt tulee lasaretti kukko ukko paikalle, just kun me ollaan ratkaistu tämän megapuzzleiksi, niin tai se toimittaja, Elena tulee häsnämäsi Jeffin kanssa. Yeah. Nyt tois aika pikku muiskaukselle. Oh, crap. No niin. It's only one way out of here, you ready? Let's go. Ei muuta kuin mäiskimään. Vain yksi pakotie. Juokse ja ammu pitämällä. No, mäiskintää edessä. Mut mäiskinnästä me jatketaan ensi kerralla. Kampanja 38% valmis.